Mutta jollei kukaan tarvitse, ei tarvitse hakeekaan sitten. Niin, on hommia kyllä. Keppi on vähän huono heittää, jos se jää vähän lyhkäisesti, niin koira ottaa ilmassa. Se voi vähän tikun kitalapiin. Ollonkaan se hyvä. Välillä ottaa sitä palloa, niin saadaan hyttää korkealle, että on pallon kiinni. Kyllä se on kautta pitää pallotella. Toi moniportainen tämmöinen. Silli, kato siinä. Puita tuota niin. Tällä. No niin, siellä nokipannu. Ja tulet siinä odotella, että saadaan kahvia tästä näin. Pojat sitten tuossa. Ja tärrytään vähän. Näkee kavereita tässä. Pyöriä. Tässä näitä. Ukkeleita on. Miten Jukka tarvitsee sitä ikomieltä? Kuule, en mä tiedä, ei sitä taida nyt tarvita. Kato, kun tuossa on toi Ilmari ton omansa. Joo. Että kiitos vaan, mutta... Mä luulen... Niin, kysymys. Niin. Mikä se Kaisa on? Kaisa on C-radio. Ai joo. Ei kun anteeksi, ei kun Kaisa on se handy talki. Aha. Keli on huomattavasti. Tää on kyllä jalko, täytyy kirjoittelee kohta niitä, kun meillä on täällä niitä. En mä pysty... Hiljaa. Sulla ääni siinä. Mä on. Mä rupean epäilemään, että tässä mun verkissäni on jotain kerran. Tuolta ihan kovaäänisellä, niin mä saan selvää. Niin. Tästä mä en saa edes näytten kanssa kunnolla. Eri antenni myöskin. Mitä? Eri antenni. Muista, niin. Muista myöskin eri antenni. Voi olla myöskin antenni. Voi olla tietysti antennikin, mutta toi. Niin. Persohan siinä ja täältä teltasta. Sieltä kuvaa ja jotain istuu herreisen mahtossa. Joo, seison hetken aikaa. Tässä RE tässä istuskelee täällä ja sit on tää valomies vielä tässä näin, että kutsua sitten kaikkia kerkeä, mutta eiköhän ne sinne tuu jossain vaiheessa. Kyllä on kai, että Emiliani kuule, olet. Eihän se usein. Niin. Otto Iivari 4, Niilo, OJ 4, Paavo, Matti kutsuu. Oho, 8 Eko-Alfa kuulee täällä. Ei ole sinulle Eko-Alfa. Kuuletko sä tänne, tulee kauhean kohdan kanssa, semmoista 5-5 olet. No ei ole sinulle, olen nyt hiljaa tässä. Oi 4 Niilo, oi 4 Paavo Matti. Oho, siis on ACC. Oi 4 Paavo Matti kutsuu. Hienoa juhlaan ja jossa päämajan kaupunki Mikkeli. 300 päämajan kaupunki tervehti heitä ja itse valtuuston puheenjohtajan tervehtimestä. Ja samoin nyt päämajan kaupunki Mikkeli puolesta tervehdin teitä siellä Louhisaaren kartanossa ja Askaisten Ritarin puistossa. Ja onnittelen tulevan lippujuhlapäivän johdosta. No, kiitoksia oikein paljon hienosta tervehdyksestä ja onne toivotuksen. Sitä tarvitaan ainakin Ritaripuiston suhteen ja meillä on tasan vuosi aikaa saada se valmiiksi. Jos tämä riittää me. Kiitos oikein paljon. Hyvää lauantaipäivän jatkoa ilolle. Hei. Kiitos. Tätä oli samoin sinulle, mutta täältä olisi sanoma. Oho, 4 Niilolle. Oletteko valmis? Joo, hetkinen vielä. Loppi, täällä on 4 kutsua. Hetkinen. Olemme kuulolla. Älä lopeta, Seppo, vielä. No niin, hurra paikalle. Kyllä olen, herra kenraali. Hauska kuulla äänesi. Kiitos, samoin.
Kiitos tervehdyksestä ja paljon terveisiä sinne. Pidäkää peukkuja, että pärjätään. Meillä on vuosi vaan aikaa. Kyllä, pidämme kaikkia mahdollisia välineitä ylhäällä ja tulemme tarkistamaan vuoden päästä, että siellä varmasti on ritari pystyt paikallaan. Se on arvokas asia, että tällainen hanke on siellä käynnissä. Muistamme täällä tietysti huomisen syntymäpäivän aikana kaikkia näitä potentiaalisia hankkeita. Kuuntelen. Joo, kiitos sinulle ja kaikkea hyvää. No niin, hei vaan. Kiitoksia, hei hyvää kesää. Tervehdys, tervehdys vaan ja jos oikein kuulin, niin Martti on siellä. Täällä on Leo, oho ykkönen Saara Jussi, oho neljä Niilo, kuuntelen. Oho neljä Niilo, oho 2 Celsius ja Martti Maikissa, joo, hyvin tunnistat. Okei Leo, mahtava signaali täällä. Täällä ollaan kahviteltu ja teltta on lämmitetty kaminalla ja kuunneltu kaikki nämä viestit täällä. Kaikki on kuulunut erittäin mukavasti ja terveiset sinne Askaisiin täältä Vihdin koko porukalta. Oho 4 Niilo, oho 2 Celsius. Hyvää jatkoa. Oho 2 Celsius, oho 4 Niilo. Kiitos raportista. Tuet 59 plussia ja mä voin kertoa näin nyt tässä, jos täällä on kuulijoita ja sinulle, niin täällä oli juhlallinen tilaisuus. Täällä oli arvokkaita puheita ja valtiovallan edustaja oli, terveys oli täällä ja kaikkea muuta, mutta siitä varmasti tää on lehdistäkin ollut mukana ja en kaikkia niitä osaa sanoa, mitä ne oli, mutta kyllä tässä näkyy ja sitten video tehdään. Oho 2 Matti Raavi tekee videon tästä tilaisuudesta ja siellä varmasti teilläkin tehdään. Kiitos Martti yhteydestä ja kuullaan taas. Mä koitan jakaa tässä näitä kuntia. Tämä on kunta 103. Oho 4 Niilo, kuuntelen. Joo, kuitataan kaikki täällä Vihdissä. Kiitoksia Leo. Joo, kiitos, hei. Oliko halukkaita? Tässä on Martti, Niilo, voit vääntää joko 8-0 tai 9-0. Selvä, kiitos ja hei. Oho 2 Celsius. Oho 2 Celsius, 59. 59 Vesa, ja tunnetko äänen? On se kyllä mahdottoman tuttuna, mutta kun en ole päässyt muutamaan vuoteen oikein ollutkaan äänessä, niin kyllä se ihan tuttu on. Justiinsa niin on, niin on. Se on 2 RE. Oho, se. Oliko se heitota noin OI4 kaava? No niin, OI4 PM, kun sun kooli on täällä kirjurikys. Joo, selvä. Kyllä se tämä saama ja muistoasema on täällä ja tuossa just pitelivät nuo korkeamman tason second operatorit puheitaan, mutta kyllä se onnistui ihan kohtuullisen hienosti. No. Joo, kiitos. Me ollaan hyvin jaksautu ja joo, ihan mukavasti se meni. Ja oli tosiaan kiva täällä kuunnella kyllä sullakin varmaan tulee nuo kontaktit mieleen Pyssykylän ajoilta. En ole siellä nyt vähän aikaan käynyt, mutta kesällä tulee taas aktivoitua sitäkin kuntaa. Ei muuta kuin hyvää jatkoa sinne Lokkiin ja tervehdys vuoden 43. Viestirikmentti 1 viestikoulutuksen saanut ja siitä tämän harrasteen. Oikein hyvää jatkoa siellä. OI4 PM, OH 2 Celsius lopettaa. Hei vaan. Joo, selvä juttu Martti. Ja käytiin ilmeisesti viestipataljoona yhdessä palvelussa. Kyllä. Joo, samassa joukossa kuin isäukkokin, mutta isäukko oli jo 30-luvulla. Ei muuta kuin hyvät jatkot ja voisitte kyllä kuullaan, niin eli saada tuon Hansenin aikaiseksi meidän talon. Mä asin ihan keskustassa, että jos joskus olet täällä käymässä, niin
Joo, rookerivesa, kaikki hienosti. Kiitos ja hei. Joo, hei. Jos siellä oli, katsotteko tuttu tuohon. Toivottavasti siellä, jos teillä on kamina siellä, niin on vähän lämpisempi kuin täällä. Me ei alue tuossa porkkia, mutta noin pistetään tästä tämän sivun, että pidetään pieni pausi. Hyvät jatkot, Martti Ove. Joo, okei, Lilja. Joo, meillä on ihan lämmintä ja mukavaa täällä. Olisi se voinut tietysti aurinkokin paistaa. Olisi voinut tuota ulkohommiakin tehdä. Hyvät jatkot siellä, Vili ja Irmille, terveisiä. Oho, kolme. Ja Niilo, oliko se näin tää kooli? Ja oho, kakkonen Celsius täällä viidessä. Kiittää lopettaa. Hei vaan, Vili. Kiitos ja kuullaan. Tässä ollaan heittämässä antenneita puuhui. Siinä on Wilhelm Tell. Mutta kuule, odota sitä nyt ihan rauhassa, me yritetään saada nämä antennit yhdessä. Sä voit nyt kertoa siinä koolis heti, kun kuva on, kulkee koko ajan sinun. Kakkonen Matti Emeli Emeli. No niin ja... Kakkonen Iivari Kuva. Joo. Ja sit tullaan seuraava jousimie... Kakkonen Pertta Ville Pertta. Joo, hyvä. Ja seuraava... Kakkonen Viski Celsius. No niin, sieltä tulee sitten ja vielä tämä viimeinen kaveri. Selvä. Siinä on kyynele, virityslaitteita, sähkötysavain ja sitten on tämä radio vielä tässä paikalle. Onko tuo antenni sovitin nyt tähän kyyneleen? No. Niin haluatko sä mennä sille tuolle? Joo, se on parempi. Mä ajattelin, että mä olisin voinut, että mä voin hoitaa sitä vastaanotinta samalla. No niin, siinä. Kuinka vaan, mutta viimeksi. Kyllä tämä on parempi näin. Joo. MEE siinä virittelee kyyneleen. Kyynelee avainta siinä ja kakkosten viskiselsius tässä puikoissa ja sitten tässä on näitä koneita. No niin, tässä sitten hetkinen, otetaan tuolta noin ja zoomataan toi asema tuosta näkyviin, vähän kireellä nää. Asetukset tässä kamerassa, noin. Oho, kakkonen AAV kautta sotilas ja kyynelön. Ja vähän. Niin, joo. Siinä on se kyynel, missä äänikin tullut tosta ja lähetetään tässä näin. Ja asemana on sähköttänä Otto Heikki kakkonen Viski Celsius ja Lokia hoitaa oho kakkonen Matti Eemeli Eemeli. Siihenkin otamme vastausta. Mä voin kokeilla tämän filtterillä.
tässä tulee sitten, tästä asemalta tulee kutsua, lähetetään sitten jo. Noin. Joko siellä joku vastasi? Hei? Sitten Salmi leirintäalue täällä, missä ollaan korkkimassa. Hyvin tulee. Kyynelillä tulee hyvin tässä näin. Riittää. Tässä on OH2 Pertta Faaraa X kautta Sotilasradio tässä näin. Täällä teltassa asema ja otetaan tähän näin. Tässä on nyt kartta, että löytyykö se tästä. Onko se niin kuin hetkinen? Sen pitäisi olla ton tien varressa. Ton niin. Mustan tien varressa. Onko kuinka alhaalla täällä? No kun mehän ollaan tuolla. Ja me ollaan tossa juu. Ja sitten ja semmonen, kun Jaska sanoo 1,5 kilometriä. Niin se olisi tuolla. Me ollaan tässä noin. Kyllä. Niin autolla pitäisi päästä ilmeisesti tonne asti. Siinä OH2 KQS tässä pitää lokia ja sähköttää sitten tää Pertta Ville Pertta, taisi olla hän siinä. Ja tuossa on kuunteluradio ja sielläkin on se kyynel käytössä tässä näin. Tällaista ja batteria ja akkua tuossa mukana ja olemme täällä Salon leirintäalueella. Kartoilla on nyt väärä tieto. Se on KSQ, niin
mitään puhe. Osaan kuunnella sähköpysymäkkiä. Joo, se sijainti tätä. Niin. Nyt on sijainti niin kuin Salmessa. HSQ. AY ei ole missä. Mä katselin sitä luettelua, mitä mulla oli. Ei oo H6 David Celsi. Nyt ei kukaan katkaisemassa virtaa koneelta, se lähettää koko ajan väärää tietoa. Puolen tunnin välein aina hoitaa sen. Niin kuin mä sanoin, niin mä oon 3 kertaa yrittänyt korjata sen ja 4. kerta vasta onnistui. Että mä niin kuin en ymmärrä sitten, että minkä takia ne väärät listat pääsi eteenpäin. Sekäs ralli luki täysin virheellisen tiedon korjausyrityksen jälkeen, että myöskin Vantaan kerran... 7V on sijoittanut sen Koivunmäen niin 2 kilometriä pohjoisemmaksi. Siinä oli kyynel. Koululle, joka on siellä Lahdentien varressa. Kyynel, minä pojat vorkkivat tästä näin. Toi on kuunteluradio. Celsius tuli se, ja annettu 5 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